Nyt alkavassa ykkösdokumentissa tapaamme 85-vuotiaan saamelaisnaisen Inga Näkkäläjärven. Hän on syntynyt Kautokeinossa, puhunut lapsuudestaan lähtien sekä suomea että saamea ja saanut oppinsa kiertokoulusta. Ingan sukupolvi on kokenut valtavan elämänmuutoksen. Ingakin muutti kodasta taloon vasta vuonna 1937. Tämän dokumentin tekijä Airi Valkama tapasi Inga Näkkäläjärven ensimmäisen kerran 70-luvulla ja tätä ohjelmaa kuvattiin vuoden verran. Minä lähden huvin vuoksi näiden porojen matkan ja näiden poromiehiä toisia. En mie talohon jää niin kauan, kun huolivat minun pojat matkaan. Mä en hakaan vaatsa sieltä. Pojalle kirkkuun kuuluu ihan siitä johonkin. Mä en jää sitä suurimman. Mä oon puhutti kaasin päälle. Tänä heijähän. Mulla onkaan muuvin vähän kuin mankka päällä kuulikin. Kyllä minä siellä Norjassa olen syntynyt. Siellä mummon kovassa siellä tunturissa. Äiti oli mennyt uuden vuoden juhliin sinne Kootokeinon markkinoille. Niin se ei ollut kuin kyläreissu se äitillä, se kun minä synnyin sinne. Minun äiti on norjalainen ja siltä Kootokeinosta. Ja isä on enää tekijä Näkkälästä. Manistohti. Joo, aina kotoa niitä tiehtän tänä maailmassa vuosissa. Ei, mukaan tiehtän. Mutta tästä ahkaa pienit Hendrikstatta hetta pöntyi Finland, reikäätän Suomessa. Mutta mä olin hyvin soumaa kuin mun puolikin. Aalikin ampuu sohpa tuolla tämän puolikin vuolla ja pohti teihin. Ja millä mä ei finaali päässä. Tiedä, että on raisko. Luottaa pohtia. Tähän miäskä, miisällä nu puhkes kaskalle ja mas tälle ko herki kun kalka jokki. Täällähän se oli se porojen olopaikka. Kesällähän täällä oli poroille hyvä, kun täällä oli tunturi ja täällähän ne paimesivat kesällä tunturissa. Sen takia hän asui tunturissa kesät ja talveksi menivät tuonne Ootamaan maailmaan. Tuossa on meidän entinen lypsyniemi tuo, jossa me ruukasimme lypsää poroja. Ja lapsena käydä uimassa tuossa rannassa, hiekkaranta. Minun äiti ruukasi aina kiikaroja tuonne Pöyrisjärvelle, kun me lähimme veneellä tuonne Tuhonpähän järviä. Tunturiin poroja paimentamaan. Mehän emme ole niin paljon meillä vapaa-aikaa, siinä vähän pari viikkoa, minkä olimme. Silloinhan mekin ruukasin isän kanssa tulla Pöyrisjärvellä pyytää kaloja. Ja kalarenki, ja silloin oli isällä aina kaksi kalastuskaveria. Se pyysi niiden kanssa nuottaisi kesällä ja syksyllä sitten verkolla pyysivät. Ja tuohan Lahatsi. Joo. Ja tuolla mun veli. Antti. Ja tuolla mun.
Ja tuolla mua panne. Tahunna viejäs mille hevona ja tele enne. Kehtäs man herva kahtan ta mulle nimas. Ja muuta tälle niin herva kahtan. Joo, oi, no olemme. No saappa kahpi. Ja tietysti no muuta kuin partnerin oppi löytse. Aina Miisalle peli ja mamma näin. Näin, että tuossa siinä on hukkunut semmoinen 3-vuotias lapsi tässä, tähän rantaan. Se oli minua 2 vuotta nuorempi. Meillä oli kota silloin. Emme me asuneet hirsipalossa koskaan ennen minun naimisiin menoa. Ja minä en ole ollut kyllä päivääkään, mutta kun mitä koulussa jonkun 5 viikkoa vuodessa. Ympäri vuorokauden piti paimentaa kesällä ja syksyllä niin kauan kuin lumi tuli. Mutta silloin oli pakko paimentaa, jos susia oli paljon. Koko ajan paimentaa talvellakin. Ja muistan siellä Yhdysvaarassa, kun olimme, niin minä olin jo semmoinen, että kuitenkin vähän paimesin. Minä äitille sanoin, että kyllä minäkin haluaisin koko kupin kahvia, kun minä paimentapria. Paimenen pitää lähteä. Joo. Niin. Joo. Ja siellähän minä sitten tietenkin paimenessa sain itse keittää kahvia juua niin paljon. Niin tietenkin. Mutta kyllä silloin on aika nuorena joutunut lähteä. Minä kyllä olen 13-vuotiaista paimentanut. Miten oli se koulussa käynti täällä? Eihän silloin ollut koulu, kun kiertokoulussa nehän kävi niitä kotitaloja ja kotia myöjän kiertokoulua pitivät. Olen Hetassa kiertokoulun käynyt, mutta siellähän Kuruniskon Albertikin, niin se oli tuolla käsivarressa. Sen, kun syksyllä meni, niin keväällä tuli sieltä kovasta kottaa meni kiertokoulun opettaja. No onhan meihän Juhanit ollut kiertokoulussa. Olenhan minä ollut kiertokoulussa. Tannaitahan on ollut siellä. Sehän on Kutturassa ollut kiertokoulussa ensimmäisenä vuonna. Uikko puutuu jalkakoon. Minulle ei kestä noita kumikenkiä. Minä en panna tästä kengää. Kyllä ne paljon paremmat kengät onkin kuin kumikenkä. Kumikenkähän on semmoinen se vettä ja pitää kosteana jalan. Ja nämä näissä oli nyt paula, kun on ne paulakengät jäänyt. No, mutta ei nyt ole lunta niin. Ei sä tarvitse pauloja. Niin. Minä olen näin löydystänytkin katto. Ihminenhän oppii laiskemaksi. Laiskemaksi ja tämä saa kääriä sitten. No. No, isä opetti minun virsikirjasta ensinnä lukemaan. Se ruukasi joka ilta minua tavauttaa ja luettaa. Se on siinä jonkunlainen kantalappu. Minä olen itse pannut tähän kantalapin. Katso, minä olen liimannut ensin, mutta eikin pysynyt minä neuloin ympäri. Mutta olet puunaulalla lyönnyt niin. Ei, mutta minä olin liimannut, mutta ei se pysynyt liimalla. Minä olen neulon ympäri ja tuohon kantapään vielä neulin. Minä olen suomen kielen oppinut rinnakkaan saamen ja suomen, kun meillähän oli siellä suomalaisia työntekijöitä, renkiä. Niin minä opin samassa suomen kielen ja saamen kielen yhtä aikaa. Thank you.
Näkkälähän se oli meidän keskipiste. Meillä oli Näkkälässä oikein suuri aita. Ja me aina jätimme sinne talvikamppeet Näkkälän aittaan. Ja osaa semmoisia, mitä kesällä tarvitsi kaikki. Ne oli ruokatavarat ja kaikki siellä aitassa. Kesällä kans on jätetty sinne jauhot ja sokerit ja kaikki. Taas kun menee sinne, niin valmiina siellä. Ja tuossa ja haatjaro. Kee on tuossa? Kohta saatte näin touti vielä tälle. Tuokko? Tiesako. Kosi jalla vuoras ruuvan taas. Täältä kasvaa. Täällä purkaa ja sitten tajua. Täällä vähän paras ruuvan taas. No taas lähe kaikki chattaa minua. No niin vanhemmat. Niin, niin vanhemmat Karle. Niin vanhemmat ihan vanhemmat. Tiedätkö maikkeen vai suoraikki? No. Mä olin heastosta alle 4-4. No. Tuiskalat sen. Jaa. Ja ne kahtsäi johku kellari okta heasta. Ja mun halke pitää huuvuja sen lulaavana. Jaa. Mulla lähti pitää tuojien miehiänä. Ja heasta kellarissa. Tuiskalat ja taapurru tälle talvi miehtä 4-4. Ja kentuin taaluin orra. Tain koossa jo tietä erittäin juuri puoristeen. Ja ne kuulke te polte. Joo. Te polte, visko visko. Mutta tää jäi polta. Ja tälle lähti kella. No lähän tää kerki, kun pukkele. Voi rajasta. Älä vaatia juoli, kun olukko sen lähti juoli. Vaatia juoli, kalva juoli yhtälä puolus, joo. Tuoppa nää lähti ahtiin Jeesus äkkiin. Siellä lähellä alta tuntiin vaikki. Tuo kärkkii kun äkkeleemastana. Vuotuus, joo. Jelakko maa mun ahkusen taan taalu. Mun ei lyhty mainnakin vuolekaan, kun mun mielelläni suhtas lyhtsille oma surullaan taalun jälkeen. Ihan tällöin kun lyhtiä asoitsen talvihorru, kun pidralle jäljellä. Joo. Joo. Taas on lyhtiä vuorra ollut saami joulu. Tän taalu on mun puheenne mun murastin, kun sieltä kuultiin. Nuuko? Joo. Nuuko, tää oli kaupaa puolesta. Kun lyhtiä pääs on. Taas! Taas on teihkä, tämän ratkin. Täällä on teihkä, tilsi, tuolla ja tuo muu. Katso, kun me olen ollut 7-vuotias, kun tähän olemme tulleet. Ja me olemme 7 vuotta olleet tässä. Tässä? Niin. Vain. Vain 7? Niin. Onhan se vielä erilaista täällä kyllä teidän puolella. Niin. Sun isä tietenkin ajatellutkin sen, kun silloinhan oli porokuolleet. Ja ei meillä ollut oikein pikkutokka parissa 300, kun tulimme tänne. Joo. Mutta kun me sen 7 vuotta oli, meillä oli iso tokka. Iso elo, niin. Isän kanssa aina hajimme Näkkälästä tavaroja. Minä ruukasin savua sitä venettä isälle apuna mukaan. Isä aina kävi Koskalosta hakemassa vielä jauhoja kantamassa. Olimme äitin kanssa. Anni ja äiti siellä. Aika matka käy repuulla Oskalosta jauhoja hakemassa tuolta. Niin. Sen verran, että saapi lapsille vähän. Joo, tietenkin. Joo, kun ei ole lennän täällä aitassa tietenkin. Sehän oli se nälkävuosi, se kaikkia pahin 18 vuosilla. Kaikkia kovin nälkävuosi. Se oli. Silloin ei kyllä ollutkaan ihme, jos jauhoista oli pulaa. Ja sen takia ne porot loppui silloin, kun niin. Kaikki ihmiset hän häätyi sillä, kun joo. Ei ollut muuta. Ei ollut oikeastaan muuta. Niin. Ihmisille häätyi antaa puhuja vaikka. Eikö se ollut niin, sanoitkin ne vanhat ihmiset, että se oli niin huono kalavuosi, ettei kallaakaan saanut. Silloin oli niin huono kalavuosi. Pöyrisjärvestä, kun ei kohta saanut kallaa sen verran, että syöpi. Joo, niin ne on kertoneet. Joo. Nyt kyllä Juhani pallaa tuo yksi lihasta.
Joo, eihän se siitä ollut pitkä hetkinen. Ei, silloin käyty kaupassa kuin 2 kertaa vuodessa. Pitää nyt joskus, silloin markkinareisulla ja käytiin pieniä tavaroita. Sehän kerralla ostettiin Norjasta kaikki ruokatavarat ensinnä syksyllä ja sitten kevättalvella. Siellä ei ollut jäkälä, ei tippaakaan enää, kun me lähdimme niissä tuntureissa. Niin sen takia lähdimme, kun maat loppui. Ja kiitii enää, niin kuin noin ne kuvat. Ja nyt se Salmela sitten. Isä Ulla ja Anne ja Tamara. Niillästä horrodien armeijassa, niin mulle näin. Kiitos. Niillässä armeijassa. Nukkoon. Näkee aina tuttiestöitse. No isä Ulla ja Anne ja... Ja Niilläs. Ja Maana. No tiedä. Harvikin tiedä. Niillä mun peltotuottarista on vuostaskilla, kun olen aihtona. Juutan kohti, noita vuostaskohti. No mutta tulee akto, kun ei erä hoitaa. No mun tahan kyllä leemois piehti, kuoluhemme tietysti. Mun jahkan teille leemois kiike taas kuin mun. Joo. Pihko ikäänkö kuva, kun sitä aina vaan sen tietysti akto kuvaa. Petaassa meidän häät vietettiin ja 31 me olemme käyneet vihillä. Siellä ne häähommat kesti ainakin 3 päivää. Hetaan kirkolla. Ja sieltä kun häät loppui, niin sehän oli toukokuun jo meidän isko oli se minun isäntä. Se perhehän oli mennyt jo Inarin puolelle kotansa kanssa. Me kanssa lähimme sitten, kun minun isän perhe lähti kanssa. Ei jäänytkään, kun miekin lähti kanssa. Ja niin menimme poroinen ja kaikkinen Inarin tuli Inarin puolelle. Alkos terätiin kuahtasatse vuostaskolla. Joo. Vuostaskäselle. Joo, älä mii vuostaskolle kuahton teijä. Eihän mii talle vel tuo taas tahditsi peltotuntarista. Eihän leimikkiä siihen kuloimme taas. Mutta kalta tjaksaman visukeissi toppijaurista. Kiele. Nuos tuoda suahki jo läsän. Joo, ja isra suah. Tahkalla viso manja sieltä, ne naulu suahki sisko. Viso vissa näille sieltä tässä oikein ja kaska. Vielä he ommaan liemusti. Ne jäädä se ommaan tänne. Joo, ne sisä rohkisla jommaa. Jaa. Joo. Täällä on aalo kooli, lavi ja tuohko pitsä hoh. Huarjas kuului uussa. Mä niin tää huarjas kuului. Toko tammi pelkkohalle aalo karas ja kalmaa. Tahko oli vuostas kiässi, kun oli ketään panaa. Vuostas kiässä tietysti, kun on millä hanaa. Minulla on jolkanari, minä olen kunnan tänne kiässä, kun minulla ei ole naihtalla. Valpor, perveille ja heidän jäljät ja puolimista ikä. Minun mies oli Iisakki Näkkäläjärvi. Se oli minun isän seän poika. Oli niin kuin toiset serkut. Miehethän kyllä silloin kaikki olivat tuttuja. Hän tunsi toisensa jo lapsuudesta asti ja tiesivät kuka on kukaankin. Hän oli niin kaukana toista. Siellä pororeisussa tietenkin löysimme toisen. Verra laavorikki. Ei silloin ihmisillä ollut muuta kuin poro, jolla se kulki ja vietti kaikki tavarat. Ja sillähän vietettiin kaikki. Sehän on hevonen taloliisillä, jolla vietti kaikki heinät ja kaikki tarpeet, puut ja kaikki vietti. Ja tavaroja käytiin kaupassa ja ajettiin sillä poroa. Sehän vastaa nykyistä autoa ja traktoria ja hevosta. Haluankin rähtäräikä vähän pahtavaa. Tjou. Tjou, kamo, tjou. Kalolle, kantitte vaikka. Tjou, kamo, tjou.
No mun määrä vuolkaan kähtää tein, pykä mies se määrä kumma mohtaa. Kun mii sillä halttiin emme taas. Joo, lasta kalla. Tiedä on vasta häikä. No mun tii samas väilliä pentä, kun mulle sen jika kope ei oktake juorva hoina. Kolma pärisi. Kuus on lehti. No mun on lehti jäädestä. Mutta muuta tiedäkö, aiko kohdalla. Nää oli ikkä muu. Tätä kajaskettä ja sarve. Oh, kohta ei ole pisseerä saatte. Ei, josta kai manne se on luhtu. Ja manne saa, ei jäpäätä saa häin. Eikö? Ei, millä toi väitti halpaa rohdu. Ohta, millä vettä se on. Nuuhan meillä oli me houtalla tope. Tope. Jaurestuottari sai vielä lovosen alusmerkkumme. Niin. Ja antoi takkien kuodoha. Tää kuodoha ei ihan jään merokkoja. Nuppii muilta. No, tästä kestäkään merokkoutalpo kuodoha. Ensinnä tulimme peltotuntuisiin. Olimme yhden kesän siellä ja niin menimme hammastuntuisiin. Mi
ja manna koulusta tuon saanut niin tärkilaa. Joo, ihan tohtumana. Velko lanulla. Juhankin valtaan täppä liulla aikaa tälle. Mä joo, ihan takalulla varmuksen, no kalta saata parata. Joo. Joo. Mä täppä lämmäs, kun jonu vie kaatsaamaan, niin isko kuolaa sitä velko. Jäädäs ne kahatun kahatun nopeetään. Joo, tälle ja kusta mieskan. Kuhta luki kuhta ja tässä, tässä on puolikään tippi peurus. Joo, kalta sienkälä jäki vielä. Kalta loki jäki vielä pissu. Mä mahdollisin tuota, että ihan liittyy mua ähtsi ränjä tuolla. Joo. Ja tästä puoli lasta on laitse ja porastahan tää mulla onkin muu tarpa palaa, vaikka mun naavastilla. Loka niin mun tanti holmin palakaahan, mulla on aina ammai holmin, mun illa on holmin palaa. No tällä ei jää ollut, mutta täppä lahka kalorun. Joka mun jalkki me noukalukki, ton kalkkava suupa, mun niin palaa. Ja mulla on ollut holmin, kun lämmäs on. Pallotti mun palaa niin tuosta nohukaan. Ja tallella Juhan Antti Villeemas. Tälle iles ja leemas, kun Juhan on niin leemas, mun taas leemas. Tuosta leiko aatja vulki. Ja min kuoli aina huilahkaalla, kun Juhan viso aatja rohkis lihikan perkasi saa johko kiessi. Jaa, no. Mulu kuoka. Hyvä vuoli ja tekkari. Ja aatjaa, kun vuolikan manja ja sihkassa lohku. Aatjaa lohku, pitää unna palttona saa lohka, koulutja pohta, jos pohta. Kai aatjaa. Koulut tämän pahtsin saajia maittaa. Joo, taappi semmoilla. Koine seakka paikkiin on mielellä se manna, ettei se tässä johonkin kuulu jauha. No. Tavi muhtimin jalris on sieltä nuorosti haltu. Iko sen nuvata, että se tihto haltu, hän jää viso pohjaan, että se tuossa valta tihto haltu, että lojimus haltu. Joo, että se lojimus, mutta hän ei nuohan mun osa näillä ainakin lojissa haltu, kun siinä aitsihan ei vuotaan viso lojissa, puhaltu, rauttais loka vuotaan, raavis haltu. No oluko tuo... Säilän kun vuonjalla haltu, tappi koko oli. No maiton parkistan, maiton raakkaudestaan no, mielkiä. No vuostui, tietysti vuostii, vähän mikä se, että mielkiä. No paljon. Juhan Antti noilla oikein vähän tehty melkkijuhkaa. Tästä kalhoahpa ei melkkijuhkaa. Tähän ei ole paitsi jahkipeli pois. Tällä tuo soakin sankari. Ja moi haanoja on näin potsin. Juhan kaloudian pottaa. Ja mä olen musta kohtemaan annaa Juhan Anaris. Anaat on siinä. Chaucharat jäikö oruite täällä? No mihän leimme chaucharat jäi. Mutta vaatii, hanko luulinkin työtä, olisikin jo aikaa jaksamaan osa. Mutta tästä kun puhutte herkki, mikki on pääsäimisohdalla. Siellä olimme Kulpakkojärven rannassa 5 kesää. Mutta talveksi kyllä menimme tuonne, missä nykki on porot. Sinne Lisman lähelle ja sinne. Mehän ostimme Lismasta yhdessä talon, isävainaa osti toisen puolen semmoisen talon, jossa ei ollut asukkaita enää. No ei se ensin olla kaksista, kun piti siellä talon touhuta lehmiä. Ja ei se ollut sama hauska kuin kovassa asuu. Näytti, että ne alat niin väsyvät, kun pitää aina olla seisomassa. Ja varuillansa. Oppihan siinä talossa olemaan sitten. Manneko mai siste? No soitsi mai mannaa siste. No täällä onko mieskästä. Piesäkön. Ja nuhallaa rahata. Kertaako tosta? Tieto vasta. Minua on 10 lasta ollut kaiken kaikkiaan. Kaksoset on syntyneet Oula ja Niila Lismassa. Sinne tuli kätilö sitten, kyllä. Ei ole minulla syntynyt kuin Matti sairaalassa ja Pauli. Kalma ei mulla ikään ollut, koska maitten mä jäänyt. Joo, innolalta näin kompere. Valkuun jään kohta tinkasin. Joo, joo. Kauhtilla kivitaijakin parissa. Koillaan taasapua. Jaa, tää on talli. Tää on talli.
Joo, ja tanraisla horro. Nää, no tanraisla. Jära koi vaakkoskas. No illakka levaa, mulla illakka levaa koskele. Tää on vähän mii oruimi näin. Ja toppe mun laipon. Tiedätkö mun kakte vahkuu laipon pere? Tällä, ja. Toivona misältä huoleki. Joo. Ja laipon hirveen. Ja nuu palaa ihan tisältä me mehät saivat. Joo, ja tuolla mun mehtä ei niistä. Joo, no tuolla voi jo niistä. No, ei jätän ollut kerkan tuolla. Ei kerkan polus niistä tuolla, kun hän hilve tuolla. Pieskolle ja raatti ja mihän vaatti meidän. No. Tässä mikään. Joo. Me olimme Ruotsissa, Arvissa, Evakossa. Ja mehän lähimme teten silloin syyskuussa, kun se sota alkoi. Evakkoon ja menimme Nunnasan kautta. Kolmi jääkö mä näin johko junnaa siitä? Johko junnaa, joo. No kolma, kai mä näin tietenkin. Mä näinkö mä näin kuillen kuossa piässä mannaa, koska nyt ei ole nuporemilla, kun piässä huolekin. Mä muistan tämän kolme kusahnuu huihke mulle ja mä näin siirro, kun millä ei me takkaan sinun rokkis. Mä muistan kusahkuoloihin. Nuu alle kun olimme pahtan vatnassa ja kusahoukna, aina kun nuppi panne vatnasi, kun nuppi kusahoukna. Mulla on pohti okti ja sitten kusahoukun. Teko ulke vaan? Joo. Ja teikkekö pohdimme tällä elämällä autolla tärikä? Ei, tiedoske heästä, kunhan me vulkimme tuossa Pekkalla Tsiljus. Tänne ei muista. Tänne ei muista. Joo, kun on puskolla heästä, naurra nukuhat sakalle. Maaliskuussa me tulimme Lismaan takaisin. No muista Kalle, kun me pohdimme tuppe leikkiä rohto tästä evakkoseelle tälle talve, kun me jäi kilissä täällä, kun mä näimme. Tää niin paitsa muistin unnaan. Muistan, kun me sieltä oli nui ahmaskor vakto pohdi, eilen herra, kun ollaan muurassa jäivä. Joo, joo. Aina talvihan tälle kirjaa talve. Kirjaa talve. Joo. Tästähän on nuppe jälkeen kuulin, mä näimme. Mä näimme harkosta, kun te paastoi. Maarehan nehän niitä ohkomaan. Mulla on kotiin. Mulla on kotiin kolmas. Saksa vatsi, kun manka päivähän tohkoon mä näin. Ja revelihän jo se, että mä tohkoon lähen palkaa ollenkelle. Ja aivan sadaa miehät sen ja joka ei ole visokalkain. Toppahan alkeen nohkaan ja kanssa muhtalaa vielä ja jää kylhejä juuri. Me lähimme, me ostimme Heikkilästä semmoisen vanhan talon, maatilan, ei siinä talo ollut kuin oikein mökki. No me lähimme sen takia, kun oli niin raskas kouluttaa tuolta asti lapsia. Mun niillä lukkaat vähän kukaan. Muodastusaika lennon jollut. Ovaanpa heidän kesä aikoltaan. Pitsiä tokko seminaariin. Meidän talo kai se on niillä kuitenkin. Mun lohkeni ihan miskin. Varasemmassa vannasta loppuun. Ahatsihan kalaikkui vähkä jo. Tähän lyhtsii puohkai pitsias kunka. Johta jos lyhtsii jontsa. Oudlaavat syy palkkaa. Muistaako mainan mä palkkaa? No on ollut pyöräämusta. Täällä muistalla missä tuit. Joo. Tuolla muistalla. Ja mahatikalla kaivasti tän mopeetin. Joo, tämä mun niin muuten mun oula ei muistaa. Mä annan kaskaskuun. Aaslalla aina mä oihin tarpahan palkkaa. Ja tein niin pohtan käteen tämän kummaa. Ei virka ollut. Ei pissu niin etsä se virkis. Tää kun pesse maana johkareikki vaatnasi, mun ei tarpahan vaatsi. Ja talvesta tietysti hiesä suinke lomalle teikki ja vuotsi herkki. Täällä on hoinaa kolme huusia. Ja pisanatte taas on kolme kirkissä. Tää kun oli Jaalo johtiin Suomessa. Luokken päivä manne olo. Ja muhtimme vaikka man olo manne sama päivä. Ja ihi kuuna ei saa tehdä pohtia tietysti, kun tämähän olikin luottanut.
tahalla, että kun lyhti peuraserkaatti saatioilla. Täällä mun puolesta vaikka semmoisen asian päihkiliä muistaa. Tähän avuksan, pidä hastan pitää koittaa. Kiehtsän tää koppeli. Tän kalle kuuli ja saa. Tietysti jaksia pyytti me talve kuuli. Ja mä ajattelin käsin, millä tuossa vaarat pimmasatsi takka yli maaliskuoli. Juokki kerkku nuohtui ja syy alke tietti jo talo, että voisi pari juovitsa valmas. Ja tohku kun nuohtui ja sitten nuppi harppii kolmalla vatsi passin kuuli. Ja mihän vuosia me ihan pasimme haalu, kun hän tein oluskuussi lihtsänä, kun hän puhui. Ja jälleen hän pakasti skaapin. Jälleen verrattiin salte, millä oli me mankkapuhta pirkku, tien epästä salte se jahka sisään. Voi olla tässä vuosissa. Ja tämän salte pirkku. Ja koikki pirkku tietysti, mutta johonkin aikaan verrattuna. Sen uskokaa, kun oli hiljan taravana tämän verran. Se on paskas vedet. Kolme Issa ja neljäs vulki, kun marrasmanu alkuus vuostaspäivät muuhti muhataka. Tän raatsilla ei tietysti mehattai. Ja teko viima kalmajan joukaan mu, tekes nukassa muhataka muuhti ja jyönjän alahti. Ei pääsä kosaakin, puastakin sä joten. Ja muista jo noesti nuhkaan ne varassaan missä tyrrolla. Tän iesti ja tinkkaa. Ja ei muu mui sillä ei mihinkään mainna, kun herkkiskalle mui ylä reiahkoi keresi mihinkään. Ja mulla onkaan ei, niin tästä mun kalverten vatsalista listu, kun itne vaan reiahkalta hansa mulla puhtaa niisti mun. Tästä pohtii, ihan tästä tietenkin lähti etelä-Ouna puhtii. Ja no mun lukan täällä mun aikun puolikin samppakulajan tälle joihkin pajas. Ja lukai, mutta se onhan lavainaan keresa oppi. Ton käsin jauri, ton javipatti, saaraa pirkkerohti paris kerras. Ja nuhan ta vietsäjän kerras ja tivuu ja tälle moi vuulikkiimme. Tähän samppa rohkela aitian herkki ja munhan ta johokajin kerrasi sieltä. Uunjaahti ja naakotan kees siitä. Eli nuu samppa rohki koistaspäin ja nuhan moi manaimme ja puhtimme niistä. Miehän tälle karvuista korro puhteen altsessa ja maanajia. Mun näillä maanajia korro nupar kuhkaa piktasi aina sahta eikä niin oikein vasti. Ja tälle tollon olla muhankaan millä korron aloppua piktasi hiiä. Maanajia reankkoja ja pikkaatta tietysti korro hiiä. Kukko lehti olu reankka kaavaka manne hirma olu ja johtilakan tinkka. Kottene reankka kalka ja viljetjäs perästässä. Kaamassa on sanonut, että juupu juuri täällä elomaalla. Täällä teko alla just, mutta kalka joka sanalta. Selkä siis juopa. Tai voi lähti ikmaansa ja tohonkin on johka luukka. Ei ole kaamasuisi, eikä kiirtä. Ja kalka sieltä kavuolta juopa kaamasuisi. Ja täällä on tehty, kun tällähän mielähän on suohkui hollenkin, että kalka nää ikmaansuisi. Ja mä oon timissä. No joo. Täältä täällä valmas. Ja tästä kun koihkenut, kun alkaa pilkkaa tahkaa. Täällä söi ne pilkkaa täällä.
on pitää koikka. Minusta on Heikkilässä ollut oikein hauskaa aina. Menisin vieläkin Heikkilään, jos pystyisin olemaan. Me lähdimme sen takia pois, kun lapset hajosi tietenkin ja perheet oli kaikilla ja piti omat talot jokainen. Ei siellä kaksi vanhaa ihmistä olisi Heikkilässä pärjää. Niin me tänne ostimme talon. Ja eikä ne toisen palkisen voi ne jäädä ne poromiehet. Ne lähti pois kaikki sieltä sitten. Ei saamelaisen poroemänän asema ole sitten kummemmaksi muuttunut. On kahta elämää pitänyt hoitaa, porohommaa ja taloa. Mutta ei nyt enää, nythän ei ole lehmiä kellään. Lehmät on tuolla kaupassa. Maito on kaupassa. Ei se saamelaisen elämä... Naisena oloelämä ole muuttunut. Sehän on samalla lailla mukana niissä töissä, kun on kaiken aikaa ollut. Ja kokaatahan silloin helppo, kun se taloissa asuu. No se tekee ne käsityönsä ja ne ompelee ne tavarat, kamppeet, mitä tarvitsee nytkin. Käyttötavarat, mutta ei tarvitse nyt niin paljon neuloa kuin ennen ja ommella. Nyt ostetaan kaikki. Puut ja ei tarvitse peskiä, neuloja, säpäksiä ja koipisukkia. Ei kenkiä niin paljon, mutta vähän kyllä. Niin se on kaloin, kun viimeinen alkimme jäskä maalaismaalaisen kohdalla. Tällä kun juukku, niin teko alki juukku oli aikun, te alki kohdalla. Ja kohdalla nuppejaakin vaarassa. Joo. Tänne asti oli se kertaan tahuttis pitäisi. Tällä oli nuoruu parkuinen kuukin aikisen, että vaikka toivoli kohdalla. Joo. Niin kolaikin. Kola ei ehkä ollut tarpeeksi. Ja alu. Kiitos kalka joika oli pohtis. Jukkulis kohta. Virraa joika. Ja te kupa toppinut teeska päässä korru. Joo. Ja kun se on olisi kohta ehkä sitten vulkki vasta joika. Pahta taakku. No, rätsi. Just, joo. No, lääkö puor? Lää. Kalkaako ääne? Lähä hapan kuolkavulle. Joo. Tätä kalle puolelle. No. Hän on aina hias kiertä kulkua. Joo. Varvuhtaa, että tämä on tuossa. Koos mun alkan taas? Joo, tämä on tien päällä. Tämä on. Joo. Kauppa pelevää. Ja siellä lahkaa, eikö tää? Nä. Hienä laatu. Joo, joo. Mielestä täällä ohapua nukuppa kuin ei. Kaikki saa ruveta valmistautumaan. Nää tapahtuu 7 ryhmän lähtö. Ja siinä on punainen. Viisikymmentäluvullahan se on vasta alkanut kilpailu. Nyt on tietenkin kokonaan erilainen merkitys. Nyt on näitä kilpailuja ja kaikkea hotellihommia. Hotellihan se näyttää olla niille pääasia, kun illalle päättävät siellä hotellissa juhlapaikassa. Tanssit ja nemmoiset. Ja silloin ole tanssi eikä mitään olla. Se on se sama nykymaailma niin kuin muuallakin. Mutta tämän erään voittaja on kyllä Sajus. Ja sitten Silpa kaatuu. Marjan päivä
tietenkin pääsi, mutta en koskaan sieltä porokylästä joua kaikki tulemaan, niin kuin koto ja lehmät ja niin. Mutta kaikki tuli, jotka pääsi Marjanpäivä. Kerran vuodessa oli Palkisen kokous, mutta se rupesi olla Marjanpäivän aikana. Saapa nähdä, kuka ensimmäinen. Ellen Maarittisen Näkkäläjärvi voittaa tämän ryhmän. Pääasiasta oli aina se seuroissa käyminen ja kirkossa. Sehän oli rippikoulu aina. Rypille pääsivät Marjanpäivänä. 3 viikkoa ennen Marjanpäivän oli rippikoulu. Marja Päivi, Niin on tjukki. Ei, mun luolu piktasot tuli. No joo, lähden juuri. Tiesä kaittaa puhtelun. Ja outa pele uua niitä. Joo. Kesä ja Mark pyhä vaatii. No joo, älkeistä kuorruhtan holta. Kalle meittara mannaa. Niin kalttele manka. Kalta koihi. Tää vuolee mun soosi. Kalle lahkaa muottelo meittara. Tää on. Alkusaakalle. Nuua huoli. Manka kopa kiestuu manne. Ransepäte kiestuu. Ei olla ukta. Ollaan kohtele kohtele meittara. Nuun kohtuukin vihittä meittara kiestuu. Toukohdas juoliin. Joo. Tähän ei häntä houtallekaan rässään te hulppi. Voi muista kokoasta halkan rässää. Ei munkaan muista. Ei houtallekaan rässään.
Mutta on tjanaan takalla. No täällä tällä näkö millä nuora, hehän meidän po tjanaan me hulpi. Joo. Ja se mä lahkaan takalla tällä näin huijaika lähti esikin tjanaan muuttima. Ja mulle hoppa pahakka niistä pitkä. Näin. Would you like to get back in there? Would you like me to? Oh, well, I can see it's no longer an unpleasant thought. Quite the contrary, considering what happened earlier. So then what happened? Well, it wasn't exactly the scenario I'd hoped for. Oh, come on, Taylor, I'm sure you loved it. Ei sillä poromiehelle muuta ollut kuin lihaa omasta takaa. Jauhot ja sokerit ja voit ja margariinit ja kaikki ryynit ja kaikki ostettiin. Mitä jo tavallista, että perunoja kanssa aina taloista ostettiin. Talvellakin. Ja itsehän me kesällä kasvatimme vähän perunaa. Että kun ne kohoavat, kalkavat kiihoa. Mä ajattelen jouvan. Tämä on tämän päivän juuri pohti. Kolmas paili ja meille ne juu jouvan asti. No kohas tahtaa tämän viesuulla on ahti vastaan? Mä ajattelen, että jälkeenhän minä ostin, kun meille tälle pohtaan. Tällähän tällä ostan. Tällä. Tää on jälki joutuu jaan. No toi harri ei just tätä antsaa, kun mummanen saamiin istuttiin kouluteen niin paljon. Tänne mä olin minne paljon. Siellä siellä olikin kolme kertaa. Jaa, vielä on taas kun itse vois jäkin. Mä millään kässä, ja mä joruimme lissu heikkilissä. Talvi joruimme Kun tretju hinge kosa vele gitta, se kun tretju hinge kosa vele Tappe tuottari tuehken, kos vel palkosa läht. Matta ratjas leivuehken, paatso elus kätsä. Kostas tuora musiellu, toftako paatso mirkat. Kuulahko ahpes piellu, ainako alto tjat. Luottahta matta ratja, kokchan sammala läht. Talas vishalis lahki. Kuedan luotta idisä, manki miehtsis vatjoli, paatso tarpas ja faarus, laavut sekke horusti, iä jode laavus. Luotta tämä tarakja,
kokčan sammalahla, talas vishalis lafki, kuedan luotta idisät. Manki miehtsis vaatjoli, paatso tarpas ja farus, laavut sekke horusti, iäi ode laavus. Luottahta maatta rakjaa, kokčan sammalahlaat, talas vishalis latkit, kuedan luotta idisät. Se on elämän malli muuttunut. Aivan erilainen. Ja nuo painetta ne saa ole niin kuin missä elämistä ympäri vuoden meidän polojen kanssa. Niin. Antike tänne mä tiedän. Mutta Heikko eikä sille vaikka on. Suoliiko? Mä ei ole kuin joku. No kastra staara tälle vaikka. Ahku nukkumus. Sehän kyllä on sitä meidän erotushommakin muuttunut, kun maailmakin on muuttunut. Itästi, kun me olemme Inarin ensinnä tulleet, niin sehän oli marraskuussa erotukset, mutta silloinhan kuljettiin poroilla. Ei se ollut tätä moottorikelkka-aikaa. Täällä menivät syyskuussa jo sinne mettään ettoamaan niitä. Pörrehän tähän on vahva. Joo. Ne on valmis lahtahäkin kuin kerka. Joo, jäljiäkin. Joo, jäljiä. Katsotaan jäljiäkin. Minä lähden huvin vuoksi matkaan. Näen poroja, näen poromiehiä toisia. Ja olen mukaan matkassa. En minä taloon jää niin kipaavun, kun huolivat minun pojat matkaan. Ja kehtaavat kuljettaa. Ja eikä ne jätäkään, ne sanovat, että äiti pitää olla mukana. Kesälläkin. Ota riskin, että...